Ollaan puhumassa, niin ensimmäisenä tervetuloa tänne runon maailmaan Riina Katajavuoren Maailman tuulen kaatamana ja tämän runon ensimmäisen runon sanoin. Mä aion vielä teitä kiusata lausunnallakin tämän illan aikana tai iltapäivän aikana. Eli tervetuloa, että päästäisiin siis sellaiseen runon viritykseen. Tervetuloa, tämän runon mukana tulee ämpäri. Tarvitsee vain astua tuulikaappiin. Liukuovet avautuvat automaattisesti, kun lähestyt liiketunnistinta. Puhumme tässä runossa ymmärrettävämmin kuin tietokonekauppias tai liittymämyyjä. Tarjoamme istumme väsyneelle, ojennamme kätemme ja tuulisen sielumme, ailahtelevan mielemme ja suomenkieliset sanamme sinulle asiakas. Ole hyvä ja käy tähän runoon kuin lepoa ja rauhaan, jota olet etsinyt leveys-, pituus- ja liitupiireiltä. Tämä ei ole uskonto eikä tieto. Täällä on monenlainen pää, monenlainen sää on mahdollinen tässä ilmanalassa. Pois tympeys ja kuona, pois ahtaus ja kauhistelu, saat silittää fossiilia portaikossa, saat tähdätä katseesi Udmurtiaan, koska et aavistanut, että sielläkin on paikka. Maata kiertävä rata ei ole ainoa rata. Meillä on sinulle terästetty glögi ja siivotut maisemat, märät metsät ja huomisen ruoka jääkaapissa. Ole hyvä sinä lukija, asiakas, olemme täällä sinua varten. Tervetuloa, käy sisään. Tämä aloittaa siis tämä Riina Katajavuoren kokoelman. Ja tämä on tällainen, no, tämä on Riina Katajavuoren seitsemäs teos. Ja alkujaan Katajavuori kertoi jossain, että hänen piti kirjoittaa tämä skotlantilaiselle Lise Sinclairille, joka siis tällaisena muistoteoksena, hän kuoli 2013. Tästä tulikin vähän erilainen kirja. Tämän runokirjan viimeisessä luvussa käsitellään tätä, tai on sellaisia hänelle omistettuja muistorunoja. Mut muutoin tämä ei ole mikään surullinen, tämä on aika tällainen humoristinen, niin kuin voi päätellä tuosta ensimmäisestä runostakin. Tähän mahtuu hyvin monenlaista. Tämä ensimmäinen runo-osio on Ämpäri nimeltään, mutta se ei erityisesti ämpäreistä kerro, mutta aika hauska toi oivallus mun mielestä, kuinka meitä pystytään hoikuttelemaan ämpäreillä, niin ehkä vedä runokin pariin. Ja Ämpärijaksoon sisältyy moninkinlaisia tutkielmia, muun muassa yksi on tällainen vähän kansanperinteeseen liittyvä nimeämisruno, jossa käsitellään naisen ja miehen sukuelimet ja pohditaan näitä erilaisia nimiversioita, miltä ne näyttää, mutta en ilmoita sitä tähän paukauttaa teille, enkä luekaan sitä. Tässä matkustetaan paljon, tämä runo minä matkustaa itse, täällä on muutenkin matkalaisia, sitten ollaan tällaisessa tavallaan matkustetaan myös eri kulttuureissa ja ympäri maailmaa. Ollaan monikulttuurisessa Suomessa vastaanottokeskuksissa, tavataan Lontoossa palestiinalainen turvapaikanetsijä tai jotain tämän tapasta. Eniten mua kuitenkin ja itsellä jäi mieleen toiseksi viimeinen luku, jossa ollaan jonka nimi, tämän luvun nimi on Löytäjä saa pitää, kapteeni James Cook. Eli tämä on hauskasti runon keinon kertoo tämän löytöretkeilijä, kartanpiirtäjä, tutkimusmatkailija James Cookin elämästä. Tämähän oli tällainen aika merkkihenkilö aikanaan, 1700-luku, ei muistaakseni, teki monia matkoja siis tosiaan tuonne Havaijin kaukaiselle saarille. Ja siis suoraan sanottuna tämän Katajavuoren tulkinnan mukaan tämmöinen vähän aikansa megatähti ja arvostettu tiede myöskin. Ja ilmeisesti hänen kartat on kyllä ollut voimissaan vielä 1800-luvun loppupuolellakin, että tarkkaan on me piirtänyt. Tässä hauskasti kuvataan niitä laivamatkoja ja nimenomaan tämän James Cookin suulla. Hän tuntee ihan oman arvonsa ja tietävyytensä. Hän ei väheksy itseään ja kertoo vaan, että hänen on pakko lähteä, että kun jonkun on nämä paikat löydettävä ja nimettävä, niin miksi se ei ole sitten hän itse. Hän pienen ääneen pääsi myös hänen vaimonsa. Hän oli perheellinen mies. Vaimo synnytti, kasvatti ja hautasikin heidän kaikki kuusi lastaan. Mies aina välillä poikkesi siellä Briteissä, mutta tämä oli kuitenkin ihan tämmöinen erilainen jakso tässä. Ja, no, ehkä liikaakin takerun tähän, mutta tämä on tosiaan tavallaan tällainen, että runossa on ihan lähdeluettelo tänne James Cookin maailmaan. Niin jäi vielä tuossa alussa sanomatta, että tämä on yksi näitä tämän vuoden Tanssiva Karhu runopalkinnon ehdokkaina oli. Sitten seuraavana mulla on Tuija Välipakan, tamperelaisen
runoilijan teos Uutisia. Ja tämä on hyvin tällainen, no ehkä mä luen sitten, kiusaan teitä tämänkin avulla. Eli täällä alkaa tällaisella runolla. Tulkoon ihminen, tulkoon yhteisöllinen, pohtiva, tunnentekotaitoinen, tulkoon 7 miljardia samanlaista, tulkoon pensseli kädessä, tulkoon soiden, tulkoon 100 biljoonaa solua mukanaan ja olkoon silti enimmäkseen vettä. Tulkoon ja tehköön virheensä. Ensimmäiseksi ihminen ottaa luun ja kirjoittaa sukupuolta olevan kaksi. Ihminen nousee jaloilleen ja ihminen nousee käsilleen. Vain ihminen kykenee lyömään kukolta pään poikki, mutta kukko elää vielä 2 vuotta huomaamatta päättömyyttään. Ja mitä tekee ihminen? Mitä ihminen tekee? Tämä viimeinen kysymys, ainakin mä itse näin painokkaana. Eli tämä on erilaisia uutisia täynnä, tämä kirja. Tämä on aika tällainen kokeileva kirja, oikeastaan tavallaan jossain sanottukin, että välipakka lähestyy tavallaan runon lukemista aika monen tällaisin kuvallisin keinoin. Tässä on 3 erilaista sivua. Pahoittelen kännykkäkamerani huonoa jälkeä. Mutta eli täällä on tällaista, no toi ensimmäinen on tällainen Intercity-junamatka Tampere-Helsinki. Tampere, tai niitä on aika montakin matkaa. Ja monta sivua aika tuollaista vapaata tajunnanvirtomaista tekstiä. Uutisia tuollainen on yksi sivu, ja siinä on oikeastaan siihen kuuluu toinen sivu aukeama, jossa tuo sininen pallo kulkee vähän eri tavalla. Eli tässä on eräänlainen nimiruno tähän teokseen. Täällä on myös, no, on täällä ihan tavanomaisiakin runoja, mutta täällä on muun muassa aika hauska Google-käännös ilmeisesti Välipakan oikeasta runosta, joka on sitten Google-kääntäjällä kääntänyt, ja sieltä tulee sellainen hauska sillislaatti. Sitä en tähän nyt ottanut kuvaan. Kaikenlaisia kokeiluja on sadepisaran, ikkuna pitkin valuvia sadepisaroiden muotoisia runonäkymiä. Ja sitten täällä viimeisenä jaksossa niin on näitä hedelmätorneja, jotka ainakin ymmärtääkseni Välipakka on omalle Facebook-sivulleen tehnyt tällaisia torneja, saanut näitä kommentteja sinne. Ja ihmiset on keskustellut, miten nämä tornit pysyvät pystössä. No, siellä on kai siimaa ja hammastikkuja. Mutta että tällaisia kuvallisia, kuvan ja runon yhdistelmiä. Eli tämä kirja tavallaan syö vähän kaikenlaista. Tietyllä, ja kaikki nämä uutiset, valeuutiset, turhanpäiväiset uutiset tai mitä tahansa täällä on, niin on Välipakka, jota mitään kantaa niihin. Ne on tällä aika neutraalisti esitetty. Pientä huumoria täällä on näiden tämän tyyppisten lisäksi myös Tampereesta, eli kun tamperelaisesta runoilijasta on kyse, niin Välipakka on muun muassa laskenut, montako toisen tamperelaisen runoilijan pituutta mahtuisi näsinneolaan, eli runoilijan Kari Aronpuro, joka ei ihan pieni mies olekaan, ja 91 Aronpuroa mahtuu tuohon näsinneolaan. Hän on myös mitannut tuon Hämeen kadunkin tiettyyn paikkaan, mutta mä en nyt sitä muista. Että tällaista hauskaa. Sitten mitä mulla seuraavaksi oli, mutta tämän jälkeen onkin ihan mukava mennä. Mä olen tällainen kotiseutumyönteinen tamperelainen nykyään, niin Arto Lapin, eli tamperelaisen runoilijan, ihan, joka tämä teos on tällainen hyvin minimaalinen. Arto Lappi on varmaan melkein kaikille teille tuttu, ja se on varmaan juuri se runoilija, mitä jos joku asiakas kysyy, eikä oikein mitään keksi sanoa, niin Arto Lappihan on kuitenkin tällainen aika mukava luettava. Ihan tätä, en sano Arto Lappia väheksiäksi, niin sillä itse asiassa tämä runohan on, nämähän on todella upeita runoja, monta lukukertaa kestävät ja aina vaan tulee jotain uusia puolia. Lisäksi tällä hetkellä mun mielentilaan sopii erittäin hyvin tällaiset pienimuotoiset, rauhallisen oloiset, ei ilman mitään ihmeempää hälinää olevat runot. Eli mun mielestä nämä on tämän nykyajan hektisyyden vastapainona ihanaa luettavaa. Nämä nimet täällä alla, mulla jäi noihin noin sivut laittamatta, en nyt muistakaan ihan tarkkaan mitä ne on, mutta ne on sieltä Veden ääret -kirjan joltain sivulta, ja täällä on tällainen kuin Paju ja odotusta. Arto Lappi ei itse omissa runoissaan käytä yleensä otsikoita, ja nämäkin otsikot hän on laittanut ikään kuin tuonne pohjalle, ja johtuen siitä, että hän on keksinyt ottaa nämä otsikot näihin runoihin 3 esikoiskirjailijalta, jotka ovat siis vuosia sitten esikoiskirjoksensa julkaisseet, eli Mirkka Rekola, Vedessä palaa on tuoli Paju-runon, ja siellä on muutama muukin runo, joissa on otsikot
tästä Vedestä palaa kokoelman runoista. Jyris Flekiltä on Lumi-kokoelma, ja toi Odotusta on sieltä. Näitä mä en taida lukea, koska nämä on sen verran lyhyet, niin ehditte lukea tässä samalla ne. Mutta tosiaan, niin sitten siellä on Harri Kaasalaisen, nyt en muista, mikä se on, niin olikaan. Se oli Tuulas tulet, hänen esikoisteoksensa. Nämä nimet ei silti, tässä hän miettii, kun tällaista lukee, että no niin, täytyy kaivaa nämä nyt esiin ja alkaa katsoa niitä. Ja ehkä Lapilla on ollutkin tällainen hauska tarkoitus. Nämä on ehkä sellaisia runoilijoita, jotka on hänelle olleet merkittäviä. Mä itse vähän kollasin Rekolan runojen taustaa Vedessä palaa, ja näin välttämättä liity nämä nimet, että Rekolalta ei löydy jotain Presiston tyyppistä tai jotenkin liittyvää runoa tähän ollenkaan, tai sitten on jotain tietynlaisia yhtymäkohtia. Luin yhden arvostelun Parnassoon, satun huomaamaan, niin siellä tämä kriitikko juuri pohdiskeli sitä, että miksi nämä voi olla ihan muutakin nämä runon sisällöt, mutta ehkä nämä on todella jotain Lapin omia, että hän on viitannut, että tällaisia näitä runoja voi lukea, tai että ne on hänelle nämä runoilijat olleet merkittäviä. Tulee tällainen dia, jossa ollaan edelleen tällaisessa aika minimalistisessa piirissä. Eli mulla on tässä kaksi jyväskyläläisen Harri Salmenniemen, haitettavasti näkyykin muuten huonosti. Se on kuitenkin Harri Salmenniemen Yö ja lasi. Mulla onkin se tässä tämän näköisenä, tosi tyylikäs, upea kokoelma. Ja no, mä oon nyt sinne Keski-Suomeen päinkin hiukan kallellaan, ja tämähän on huomattavan iso. Ja Salmenniemi kuuluu kirjoittaneen, että tämä oli 10 vuotta. Täytyy sanoa, että tämä on dia, josta mulla on kaikkein vaikeinta puhua mitään, koska nämä on niin arvotuksellisia nämä runot. Tämä on paksu, tässä on tavallaan 9 lukua. Mä oikeastaan voisi kuvitella, että jokaisen luvun voisi lukea jo ihan omana runokirjana, aika tyypillisen runokirjan kokoisia silloin, ja pitäisikö näitä lukea? No, toi on toi nimirunon alku, niin mä en oikeastaan näitä hirveästi ala selittämään, tai en ehkä pystykään selittämään. Nämä on sellaisia, että näitä ei tosiaan koko kokoelmaa missään nimessä kerralla kannata lukea, ja näihin täytyy virittäytyä, ja ehkä pikkuhiljaa näitä lukemalla pääsee enemmän näihin sisälle. Tavallaan tämä on tällaista, no tässä toimii tällainen aika vieraantunut tunnelma on. Jos mä nyt luen tämän yhden, tämä suoraan sanottuna siksi nämä tekstit on täällä, että mun on helpompi päästä tähän runon maailmaan aina, kun mä tavallaan luen ääneen tämän yhden tekstin. Ja runoa lukeessahan onkin tavallaan, että helpompaa päästä siihen runon sisälle, kun lukee sen ainakin mielessään ääneen. Yö ja lasi. Minus istuu kahvilassa, puhuu, maistaa juomaansa ja noudattaa. Selvittää ajatuksiaan, luulee ymmärtävänsä tunteitaan, tekee suunnitelmia, epämääräisesti ahertaa, koko ajan viitaten kokemukseen, jossa sakkainen yö seuraa hämärtynyttä päivää, eikä kukka uhraa ainuttakaan terälehteä. Niin, tämä kuulostaa todella upealta, ja oikeastaan väärin tätä en alkaakaan ymmärtämään. Yrittääkään ymmärtää. Tässä ollaan tällainen aika voimakas vierauden tunne. Paikoin näissä runoissa tuntuu, että ollaan aika tällaisessa masentuneessa, tai miten mä osaisin sen kuvata, tunnelmassa. Esimerkiksi toi alempi pieni runo, en enää toivo, että elän tai kuolen, toivon, että toivon. Että aika pysäyttäviä. Toisaalta näissä on jonkun verran huumoriakin, ja kun tuohon yhteen diaan niin kuin paljon mahdu, niin mä sellaista omanlaista huumoria, ehkä salmenniemeläistä. Täällä on osa, vielä palaan tähän kirjan kokonaisuuteen, mutta täällä on osa aika pitkiä runoja, näitä jaksoja, mitä on unista. Oli ehkä siellä jonkin verran sellaisia enemmän puhuttelevia runoja, ja sitten on sellainen kuin Oudosti. Siellä on sellaisia aika outoja, lyhyitä sanayhdistelmiä, ja Salmenniemi hän käyttää esimerkiksi, hänen on aiemmissakin teoksissaan tehnyt tällaisia uusia uudissanoja. No se ei tavallaan runoissa ole mitään uutta sinällään, mutta yhdenköhän mä täältä sen kohdan. Eli jotka vaikuttaa suomen kieleltä, mutta eivät sitten oikein ole. Tai ehkä niitä hiukan pohtimalla saisi selville, mitä siellä takana on. Eli esimerkiksi tällainen
rivi, säe, mikä se on, se ei säe, vaan yksi rivi. Olen selännyt helkoani, helkoani karaistuttavissa väärin. Tämä löytyy sivulta 244. Ja sitten mä luen vielä yhden tällaisen, onko tämä humoristinen vai ei, mutta tällainen 4 riviä. Lienen melankoliani äänettömässä päässä, kun joskus nauran, kasvoni hätääntyvät. Joo. Sitten seuraavana minulla on tässä samassa diassa tamperelainen Juhani Ahvenjärvi, jolla on myös tällaisia pieniä minimalistisia runoja. Jotain aiempia runoja olen lukenut, mutta ihan helpommasta päästä nekään ei tunnu olevan. Tämän kokoelman otin siksi, koska tämä on tällainen pienten minimalististen muutaman säkeen runojen kokoelma, mutta hirveän tällainen humoristinen, lempeä, valoisa. Mulla on, tässä on enimmäkseen kevääseen, yksi luku kokonaan tämmöiseen kevääseen hauskalla tavalla kuvaavia runoja, mutta mä otin nyt tähän vuoden aikaan sopivamman tähän. Eli on jouluaamu, mutta kenttä vihertää, talviauringon maata viistävät chateet kimpoilevat puussa ennen pitkää pimeää, valo loikkii seurakunnan kuusiaidan luona. Ahvenjärvihän on myös tamperelainen, ja tässä ainakin itsellä tulee mieleen noin Pispalan maisemat tässä seuraavassa. Eli Harso harjulla entelee aikaista kesää, olenko muistanut istuttaa kanelitangot? Vielä aikaa. Okei, nyt vaan puhun sitten aika paljon liian hitaasti, eli sitten mennään eteenpäin. Eli tässä vaan vilautetaan kahta tällaista myös kokeilua. Palindromirunothan on aiemminkin tuttu, ja tässä on Pekka Kytömäen ajattelu rulettaa, eli palindromirunohan on se, että se voi lukea lopusta alkuun ja alusta loppuun. Tosin noin sanajaot, sanojen välit ei mene ihan kohdalle. Täällä on aika hauskoja, mutta siinä vaan yksi esimerkki. Sitten on Tuomas Kilven N, että ne, eli kulttuurivihkojen julkaisema tällainen hauska maailman ensimmäinen tasokoordinaateilla, muistan sen sanan oikein, tasokoordinaateilla, eli tällaisella jollain karttapaikkakoordinaateilla kirjoitettu runokokoelma. Eli nämä tietyt tasokoordinaatit on nyt tämä yksi runo. Joihinkin kohtaan Kilpi on laittanut tällaiset sanat, eli hän on auttanut lukijat, ettei tarvitse karttapaikkaa netistä avata tai mikä se on. Nämä paikkakunnat on suomalaisia paikkoja. Ja jossain haastattelussa Kilpi sanoi, että hän halusi nostaa esiin toisaalta sen, että tämä aika on niin tällainen tekninen, kaikilla on ne älylaitteet tuolla taskussa, niin voi ihan, että noi käy jo ihan runoista, niin kuin noi pelkät numerosarjat, miksikään niitä voikaan nimittää. Mutta toisaalta hän halusi myös ottaa esiin tämmöisen suomalaisten paikkakuntien kulttuurihistorian, mielenkiintoisen kulttuurihistorian, tämä on kunnianosoitus sellaisille. Eli tuossa on tuollaiset paikkakunnat kuin Amerikka, Paljas ja Hullula. Mä en tiedä, miksi tuo Hullula hän kirjoitti isolla. Sivun numero mulla on näköjään jäänyt puuttumaan tuolta, mutta sieltä se löytyy. Ja vielä ollaan merkillisissä maisemissa. Tuuli ja kissa Lassi Hyvärisen 3. runokokoelma. Tämä sai sen tanssivakarvupalkinnon. Toi vieressä oleva Tuukka Pietarisen esikoetta, jos oli myös ehdokkaana, mutta ei nyt sitä saanut. Nämä molemmat on tällaisia mielenkiintoisia, jälleen tällaisessa oudossa ympäristössä toteutuvia kokoelmia. Tuuli ja kissa on luetaan. Tuuli ja kissa, mäellä kaksin. Mies, joka tuijot ikkunasta koko yön, hoitaa nyt mehiläisiä katajikossa. Ihana syksy, ihana, ihana. Tuuli heittää lehdet puista ja palaa mäelle kissan viereen, katsomaan kun ne muuttuvat kultakaloiksi ja uivat tähkien tasalla metsää kohti. Eli tämä on tällaista, tämä ei ole mitään arkitodellisuutta. Tässä Tuuli ja kissa seikkailee ja tämä runon kertoja minä. Ja tämä todella sai sen tanssivakarun palkinnon, tätä kieltä kehutaan tästä. Ja hyvä, että ne itse kertoo, että hän on halunnut kertoa tänne, tai tehdä tästä runosta. Hän on välttänyt tällaisia graafisia kokeiluja, mitä nämä nykyrunot tuntuu vilisevän, on kaikenlaista. Niin nämä on tehty hyvin perinteiseen muotoon, mutta tämä sisältöhän ei ole mitenkään perinteinen. Ollaan jossain unimaailmassa. Tulee mieleen kaikki muutkin kissarunot tässä, kun nämä luki, minkälaisia niitä on. Eva-Liisa Mannerit ja Esra Faundit.
mukaan lukien, mutta tämä maailma on ihan tällainen nurinkurinen. Ne on tavallaan tällaisia faabeleita, on tavallaan ihan yksittäinen tarina, tai sellainen tarina, joka etelee tosi ihan looginen, mutta ihan tällaisilla unen säännöillä. Milloin mun tarkkaan oppaan pitää lopettaa? Meidän viis on ohjaavan mukaan. Anteeksi, milloin? 4.45. Okei, okay. No, sitten on tosi vähän. Ja sitten, mä haluaisin päästä näistä sitten pois vähän nopeammin. Eli sitten on tämä Tuukka Pietarisen, hän on 96 syntynyt. Varmaan runoudessa vasta ihan alkutaipaleilla, mutta kieli erittäin hiottua ja sellaisia filosofisia ja jälleen tällaisia rinnakkaistodellisuuden runokirjoja. Osa saattaa olla pitempiä tarinoita, niin kuin tuossa, no oikeastaan sellaista ei ole esilläkään, tuossa sitten on toi lyhempi ihan tuollainen aforismimainen, ei toista yksin, ei yhtä toisin. Tämä filosofian, hänen teoreettisen filosofiaopinnot mun mielestä näkyy näissä runoissa. Ja jälleen liikutaan tosiaan tällaisessa rajatodellisuudessa, jossa voi tapahtua vaikka mitä niissä pitemmissä tarinoissa. Ihan erilaisiin runoon mennään tässä. Tämä on Kalle Niinikangas ja Tervetuloa Mongoliaan. Eli tämä on tässä arvan asettaja katkelma tästä runosta ja tuolla toisella puolella on vähän myöhemmin runon loppupuolella. Näitä en ala lukemaan sen enempää enää sit ajan puutteen vuoksi. Eli tässä on tämä runon minä kertoo tarinaa, kun perheeseen syntyy Downin syndroomaa sairastava lapsi. Tässä oikealla, miten se menee teidän puolella, niin vasemmalla puolella olevassa runossa, niin tämä isä, on kuvaus on siis isästä, joka lähtee sieltä kätilöopiston tai ajamaan kotia, on ihan järkyttyneessä tilassa sen syntymän jälkeen. Tässä runossa ei pelkästään kerrota tämä perheen arkea, vakavia sairauksia, sairastelija, jotka kyllä toki kuvataan hyvin riippasevalla tavalla. Tässä myös puhutaan ylipäänsä eri aikoina, miten on suhtauduttu vammaisiin lapsiin, esimerkiksi Natsi-Saksassa. Mutta myös kerrotaan henkilöistä, esimerkiksi Charles Darwin tai DuPont, jolla on ollut perheessä näitä Downin syndrooma-lapsia, Down-lapsia. Lapsuuteen liittyy ihan eri tavalla myös tämä Tuva Forsströmin kokoelma. Eli tämä on ihan erityyppinen, tällainen hyvin, myöskin tällainen pienimuotoinen helmi. Tän on suomentanut toi Hiiskinen. Tuli ihan oikosulko. Jyrki Hiiskisen suomennoksena. Ja tässä puhutaan lapsesta ja jos tän alkaa lukemaan suoraan tästä näin, niin herättää itselläni nousi kysymykset, että mikä tämä lapsi tässä on. Toisaalta tässä on tällainen upea runo, kun VH, lausun sen nyt näin, VH Uudelilta kysyttiin, voiko runous muuttaa maailmaa, hän sanoi ei. Voiko runous muuttaa ihmisluontoa, ei, sanoi VH Uuden. Mutta mitä runot sitten tekevät? Ne sallivat meidän keskustella kuolleiden kanssa, sanoi VH Uuden. Me muistuttavat, että iloitsisimme vähän elämästä, tai ainakin koettaisimme kestää, pitävät meille hetken seuraa. Eli tämä on minusta aika keskeinen tässä kokoelmassa. Tämä nyt kiertyy tuo Forsströmin tällaiseen surutyöhön, kun hänen lapsenlapsensa sairastui leukemia ja kuoli. Konkreettisesti se on tapahtunut 2013. Tämä on kirjoitettu vasta nyt tämä kokoelma, ja tähän ilmestyi siis ruotsiksi samoihin aikoihin, ja muistaakseni. Ja mutta tässä on mun mielestä tavallaan se avain. Täällä on tällaisia suoria muistumia tähän yhdessäoloon lapsen kanssa, ja kerrotaan tavattoman hienovaraisesti tätä surutyötä. Tämä ei ole mikään sellainen tuskanhuuto eikä purskahdus, vaan tällainen hallittu. Ja sitten Claes Anderssonin runo teos on mulla tässä jälleen maanalainen näkötorni, ja jälleen Jyrki Kiiskisen suomentamana. Claes Anderson on teille varmaan sen verran tuttu, että mä jätän tämän pitemmittä puheitta sitten väliin. Eli hän tässä käy läpi omaa menneisyyttään, suhdetta isäänsä. Täällä on tällaisia unenkaltaisia jaksoja ja sitten tämä viimeisen loppupuolella olevia runoja, jotka minusta on tavattoman upea. Aha, mun on täällä joku sellainen dia, jota mun ei enää kuulunut esittää, mutta sitten mennään ihan erityyppiseen Helis Lungaan. Eli
Siis lungahan on varmaan katteille aika monille tuttu, tämmöinen Pohjois-Suomen Tervolasta kotoisin ja Oulussa taitaa nykyään asua. Näistä runoista en sen enempää. Nämähän on, luen tästä ensimmäisen. Nämä on tällaisia nimensä mukaisesti kehtolauluja kuoleville, aika tällaisia raadollisia, raadollisen oloisia, eli aika, mulle itselle tulee mieleen pohjoisen monet muutkin kirjailijat, joilla on tällaista aika suoraa seksuaalisuus, uskonnollisuus, tällaiset aika voimakkaasti läsnä, tosin tästä runosta se ei käy nyt sillä tavalla suoraan esiin, mutta tämä jakautuu kolmeen osaan, eli tässä on syntymä, iltasatuja ja kehtolauluja. Tuossa ihan alussa on sellaisia runoja, jotka ei asetu minkään tämän alle, tässä syntymärunossa on lapsia, syntyy vauvoja, jotka, tai hän kuvaa, että vauvat tulevat maasta, jossa valo, lumi ja tuli ovat mustia ja rakkaus pimeää ainetta. Ja äitiys on tässä myös esillä, eli äitiys putoaa raolle jääneestä ikkunasta, lähtee ohjaajavan auton kyytiin, äidistä jäi paljon sanottavaa, hänet ryöstetään ja hakataan. Tämä on hyvin tällaista julmaa tekstiä, mutta komeaa omalla tavalla, kuka tämän tyyppisestä pitää. Pelkästään nämä ei ole tällaisia tuskanhuutoja. Täällä on myös keskiosassa tällainen jakso kuin Iltasatuja, jossa Slunga muun muassa esittelee punahilkkasadun, tämän klassikkosadun, vähän erilaisella tavalla. Siinä susi pääsee ääneen, eli susi kertoo toisin tätä tarinaa, eli punahilkka onkin siinä tällainen viheliäinen nymfomaani, joka joutikin tulla niin kuin syödyksi ja kalutuksi. Hän palaa yön jälkeen tänne suden luo. Eli tällainen uusi tulkinta. Ihan pientä paremmin. Okei, sitten mennään Slungasta. Eli mä olen pahoillani, että mä, niin, onko tämä niin, on se näin tiukka. Joo. Ja jonkinlainen kannanotto myös siihen, mitä taiteilija, mikä on runous ja taiteilijuus. No, tämän mä esitän sitten, jätän ainakin tuon linkin näyttämättä. Eli tämä on Tarita Ikosen esikoisteos, liittyy koulukiusaamiseen. Ja tästä on tehty näytelmä 2017 esitetty Kuuteatterissa hiukan toisella nimellä. Tässä löytyy tuollainen näitä kirjatraileri, mihin on tuo linkki alhaalla. Ja tämä on todella, niin kuin tuosta tekstistä käy ilmi, tämmöinen iholle tuleva omakohtainen kuvaus koulukiusaamisesta ja mitä siitä seuraa, tällaisia kostofantasioita tai toisaalta tällaista itsetuhoisuutta. Todella repivän oloinen. Ja mä haluan vielä mainita tämän viimeisen, tai tämä ei ole viimeinen dia, mutta Saila Susiluodon Metropoliksen, koska se oli kokoelmana niin upea, ja tämä kokoelma on tarkoitus oli lukea. Onko tosiaan niin, että ei 2-3 minuuttia saa etäaikaa? Okei, tämä runokokoelma alkaa tällä tavalla. Se on Susiluoto, eli tämä ei kerto mitään tietystä metropoliksesta, mutta tässä on proosarunoja. Ja tämä alkaa epilogilla ja sitten se prologi, esipuhe, alkupuhe on siellä runon viimeisenä. Tämä on tavallaan tällainen yhtenäinen tarina, eli näin. Eli tämä on runon epilogi. Samaa taivasta ihmiskunta oli katsonut vuosituhannet, samaa arpisena kohoavaa linnunrataa, kantanut tarinaa alkuperäistä siitä, miten 7 sisarta lähti 7 suuntaan, mutta 8 toisaalle. Silloin kauan sitten he halasivat tieristeyksessä, kukittivat toisensa, asettivat päähän seppeleen, pannoivat, että kantavat tarinat, kertomukset läpi vuosituhansien kuin kalliin kruunun. Ehkä se oli juuri 8. sisar, joka unohti jotain. Kenties me kasvamme juuri tästä suvusta. Unohdimme mekin, jos alkuperä on yhteinen, täytyy lopunkin olla. Eli tämä alkaa tällaisella tarinalla, eli jossa on jakautuu kolmeen osaan ja jossa ollaan ikään kuin tämmöisen kaupungin jossain kukkulalla, jossa pimeällä kukkulalla katsotaan tähtiä ja kaikki alkaa olla, ja tulee tunne, että kaikki on ohi. Täällä on todella upeita kuvia kaupungeista, kadonneista kaupungeista ja toisaalta tämä on tällainen dystopia, mihin ollaan menossa. Toi seuraava dia, jota ei voi olla nyt näyttämättä kuitenkin kirjastossa, kun ollaan. Siellä on tällainen hylättyjen kirjojen saari, eli
ensin luovutaan kirjoista, kun ne eivät ole enää värijärjestyksessä, ja sitten kun ne pölyävät ikävistyttävästi. Tämä on pakko tällainen kirjastossa esittää. Eli täällä on myös tällainen, kun tässä tuhotaan näitä kirjoja, koska ne on, tosiaan aiheuttaa ongelmia, niin kuin tästä tekstistä näkyy. Ja sitten on vielä täällä tämä meriaiheessa, mutta tuo Susiluonnon teos on todella upea. Mä olen pahoillani, että sen käsittely jäi nyt näin pintapuoliseksi. Mereen liittyy myös tämä esikoisteos, joka on ylöjärveläisen Saara Metsärannan teos. Eli hän aloittaa tämän teoksen tällaisella runolla, jossa ollaan ikään kuin aluksessa. Ja täällä alhaalla on tällaiset koordinaatit ja se tarina, minkä ympärille tämä taas kietoutuu, se ei oikeastaan ole tarina, se on Estonia uppoaminen. Eli nuo koordinaatit löytyy tuolta netistäkin, niin se on se paikka, missä Estonia makaa tällä hetkelläkin. Ja se, miksi Saara Metsäranta on ottanut sen, olettaisin jostain lehtijutusta, hän kertoi, että hän on ollut töissä näillä Ruotsin laivoilla tai jollain näillä laivoilla, jotka esittelee, hän joku yö näki tällaisen unen, jonka hän on tähän aika hyvin kuvannut. Eli että siinä, ja tajusi siitä herätessään sen painajaisen sieltä laivan pohjasta, sieltä ne kuolleet nousevat ja tajusi ne herätessään, että se oli juuri se paikka, missä Estonia upposi. Tämä seurailee kokonaan tätä Estonian pelastusoperaatiota, josta löytyy netistä tietoa. Nämä runon muodot on jotain tällaisia laivaan merelliseen ankkurin mä onnistuin hahmottamaan, eli ne on tehty sillä tavalla siihen sopivaksi. Ja mä itse ajattelin, että tämä voisi olla jollekin sellaiselle runo, joka ei ole kauheasti runoja lukenut, mutta tämä tarina ei valitettavasti, tämä alku tähän tarinaan, ei käy tästä kirjasta suoraan ilmi, eli se voi hämmentää, jos tätä lukee ilman tätä Estonian ja tämän ihmisen laivalla työskentelyn tietoa. Ja vielä viimeisenä mä en sano enää enempää tästä muuta kuin, että tämä kannattaa lukea, kun se on saamelaista runoutta suomennettu. Ja nämä on Norjan saamelaisia. Tässä on erittäin hyvä esipuhe, joka esittelee nämä neljä runoilijaa. Ja toi linkki, joka on tonne, niin on tuollainen linkki, joka kirjoittaa teille jo jollekin, joka seuraa noita kirjallisuusblogeja, niin aika hauskasti kirjoittaa esimerkiksi runoista tämä Read Why Did You Marry Him? Hän kirjoittaa tästä tuulisolmustakin todella hauskasti. Tässä on yksi kuva tuosta runosta, eli tässähän yhdistyy tosiaan saamelainen runous tonne aika hyvin, tonne ihan tällaiseen pop, tällä Ingebjörnsgårdenilla, niin tällaiseen poplyriikkaan tai räppiin tai tällaiseen, että tämä ei ole mitään pelkkää porohoitoa. Varistosta en sano enää mitään, olette varmaan kuullut, sitä ei voi ostaa kirjakaupasta muuta kuin noloa tunnustusta vastaan. Kiitoksia.